Citroenin mallisto uudistuu vauhdilla ja tänään testivuorossa on lippulaivamalliksi noussut C5 Aircross. Citroen haluaa korostaa autoissaan ajomukavuutta ja siihen myös tämän auton kehitystyössä on voimakkaasti panostettu. Auton muotoilussa on ranskalaista rohkeutta ja muotokieli noudattelee muuta mallistoa. Erityisesti edestäpäin katsottaessa auto onkin helppo tunnistaa merkkinsä edustajaksi. Moottorina tässä autossa on 180 heppanin ja 250 Nm vääntävä 1,6-litrainen bensaturbo. Vaihteistona autossa on uusi 8-portainen automaatti ja reilusta maanvarasta huolimatta auto on aina etuvetoinen. Viedään C5 Aircrossi radalle ja katsotaan miten homma toimii. Ulkomuotojen tapaan sisusta on hyvin persoonallisesti muotoiltu ja tämä oikeastaan noudattelee Citroenin nykyistä muotoilukieltä. Ajosentoa varten täältä löytyy hyvät säätövarat ja penkkiä voisi kuvalla sohvamaisen pehmeäksi ja mukavaksi. Heti ensimmäisellä metreillä tulee selvästi esille, että tässä autossa nimenomaan on painotettu mukavuutta. Jousitus on todella pehmeä. Ihan jo näin hitaassa, rauhallisessa ajossa auton kori elää aika voimakkaasti. Ohjausvasteeseen on haettu myöskin vaivattomuutta. Ratti on erittäin kevyt pyöritellä, mutta ikävä kyllä sen kevyyden kautta täältä on ehkä se paras tuntuma ja terä kadonnut. 1,6-litrasta bensaturpoa voisi kuvailla sitkeäksi luonteeltaan. Tällä kun lähdetään rauhallisesti kiihdyttää, niin täältä ei pyydetäkään pienempää vaihdetta, vaan hyödynnetään enemmänkin moottorivääntöä ja moottori tuntuu vastaavan ihan hyvin kaasuun. Vaihtoehtona on nyt uusi 8-pykäläinen laatikko ja vaihtotapahtuma on saatu sovitettua hyvin huomaamattomaksi. Itse vaihto ei ole mikään maailman nopein, mutta auton luonteeseen hyvin sopiva ja huomaamaton. Otetaan tähän kohtaan pari terävämpää kierrosta ja katsotaan, miten Citroen C5 Aircross käyttäytyy sitä ääritilanteessa. Terävissä kiihdytyksissä moottorin voimavarat tulee aika nopeasti vastaan. Itse asiassa moottori ei ihan tunnu 180 heppaselta. Ja vaihteiston hidas vaihtotapahtuma tulee nyt vielä korostetusti esille. Ja nyt tulee hyvin esille, että tässä autossa todellakin on panostettu äänieristykseen. Vaikka moottori huutaa kovillakin kierroksilla, niin ääni ei häiritsevästi kantaudu sisätiloihin. Autossa on käytetty progressiivista iskuvaimennusta, eli tavallaan se keskiosa perusasetus, millä liikutaan, on säädetty hyvinkin pehmeäksi. Sitten kun autoa kuormitetaan, iskarit painuu kasaan, niin jousitus jäykistyy koko ajan loppua kohti. Ja se tuntuu toimivan yllättävän hyvin. Tämä itse asiassa vakautuu aika paljon samalla, kun vauhti kasvaa. Pitkään vasuriin hyökätään voimakkaasti kaasulla ja ajon vakautus puuttuu välittömästi peliin. Kitkarengas plus 10 astetta ja kuiva asfaltti ei ole ihan optimaalinen vaihtoehto. Hito ei ole mikään huikea. Ja iskaripattiin otetaan niin paljon kyytiä, kun me vaan tässä keritään saamaan. Ja nyt auto menee huomattavasti stabiilimmin kuin rauhallisilla kierroksilla. Kori ei jääkään enää pompattaa ja heiluun turhanpäiväisesti. Oikein vasen yhdistelmässä kori keinuu voimakkaasti puolelta toiselle. Melkoiset viiveet ennen kuin saadaan auto vaihtaa terävästi suuntaan. EC-testiin otetaan nopeudeksi 70 kilsaa tunnissa. Heti ensimmäistä käännöstä ajovakautus hyppää todella rajusti päälle ja yllättäen ajovakautus vapautuukin. Mutta siinä kohtaa tilanne on jo ohi ja tästä päästään vielä omalle kaistalle. Citroen C5 Aircrossin ajettavuudessa on voimakkaasti panostettu mukavuuteen. Jousitus on erittäin pehmeä ja kori kallisteleekin aika voimakkaasti jo ihan rauhallisessa ajossa, mutta sieltä kuitenkin löytyy tarvittavaa jämäkkyyttä ääritilanteita varten. Moottori ei ehkä ihan tunnu 180 heppaselta versiolta ja täyskiihdytyksessä vaihteiston toiminta saisi olla vähän ripeämpää.